Ja moro vaan kaikille. Se on tässä Tehansi 67 ja tänään kuvataan transformiseen. Näytikö mitä puhetta videoon. Jos et tiedä mikä toi ääni tuo takana on. Mulla on täällä Herra 9. Mikä tilaa senkin kanavaa. Vai onko ne ollut tosi? Mikä tulee Suomi jossain. Jos sormissa on joku, niin mennään sinne. Ja sormissa ei oo kukaan. Eikö tossa näyttää, että siellä olisi 3? Ei täällä olis yhtään. No sielläkin on 2. Ja otetaanks taso. Ja seuraava taso on tällainen rangeson tapana se, että pitää jahdata. Pitää olla ensimmäinen tuolla maalissa. Ja maali on tuolla toi kolo, mihin me ollaan suuntaamassa. Kolo on tossa mihin mä menin. Jos mietitte mitä mä oon näistä, niin tässä mun profiilissa on mun kuva. Ja mä oon sit se. Ja nyt on taas uusi taso. Alkoi hyvin, mutta ei mennytkään niin hyvin. Toi on taas ensimmäinen, mutta ei saa olla. Katsotaan tosta puusta, ei. Kuollaanko? Ei ihan. Sitten saatiin juustoa. Ja niillä juustoilla, tässä on mun juustomäärä. Niillä juustoilla saaneet kaiken maailman asuja. Mutta mä kerään sellaiseen tiettyyn asuun juustoa. Toi taas meitä edellä. Upea tyyppi. No ottaa kierroksen. Jos toi on ensimmäinen tässä kierrossa, niin sit se voittaa kaikki kiekat. Ja se voitti nää kaikki kiekat. Tämä. Tuo 20, mutta tää ei ole ollenkaan koko. No mennään sit täällä se suuri niinku pro. Ja otetaan tää taso on mennyt. Ja seuraava taso uppos tästä näin ja kuollaan heti ja sitä taas ja uusi taso tuli tästä näin. Meinattiin kuolla. Kannattaisiko vaihtaa toiseen puoleen? Sielläkin on pro tyttö. Se on tyttö! Ei se voi olla pro. Tytöt ei oo proita. Mut toi poika on kyllä aika noo. No voi nyt! Katoin muualle äsken. Milläs?
Se on nainen! Ja selviydyt jopa 6 kertaa. Miten se voi olla oikeesti noin pro? Se voi tappaa mutkin, joka on selviytynyt. 1665 kertaa. Voi nyt nenätä. Come on, ipi. Ai, siellä on tuollainen pron näköinen. Ja se on pro, mutta se on nainen. Ja mikä ihme pästi toikin on? Tuo on paljon parempi. Siis mä kerään näitä juustoja. Se on täällä korjata. Kerää tällaiseen juustoja. Ja tässä sarjassa tulee olemaankin se, että me ostetaan toisesta, kun meillä on 4001 juustoa, niin me ostetaan tässä sarjasta ja turkiksi me ostetaan myös. Sitten kun meillä on rahaa siihen, niin me ostetaan tämä turkki. Sitten meillä on hieno juttu tässä ja sitten me ostetaan vielä silmessä tämä. Sitten meillä tulee hieno kompo tai setti. Joo, ja tässä sarjassa me kerätään noin kaikki. Tässä sarjassa voi tulla aika pitkä. Mut eiköhän tää video ollut tässä, ja jos haluatte näitä sarjoja lisää, niin tykätkää ja kommentoikaa ja tilatkaa mun kanava. Ja se video oli tässä.